No niin, mä ajattelin näyttää, miten mä teen näitä mun raidotushommia. Eli ensimmäisenä yritän aina käyttää puhelimen metronomia, että saan tahtiin biisit. Ja tässä on se ensimmäinen, millä mä aina aloitan aamuni. Tämän kaltaisella jollain. Teen siihen tahtia. Noin. Sitten 1, 2. Mitäs sieltä löytyy? Noin. Sitten 1, 2, 3. En mä näitä kaikkia kuunnellut. En varmaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Siis mä kuitenkin kuunnellut tänne kaikki. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Oh, tää oli harjoittelupätkä. Ei se mitään. Noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hurjan näköistä. Noniin. Jaa. En muista tuota tehneeni edes. Piano. Mä otan tuon varo 11 pois, kun mä en muista sitä. Weird. Really weird. Sitten. Mistäs mä lähtisin? Eli ne kaikki mun nyt on siinä. Toi mä luulen, että toi on ton kanssa yhtenevä. Noniin. Mä oon nyt viime aikoina opetellut nimeen näitä, että mä tiedän noin suunnilleen mitä siinä raidalla. Aa, tässä on kilinä ja kolina, eikö okki? Först står det inte vad är det? Doi. Siis näitähän nämä riittää. Jääkö jotkut olisi vähän epätahdis? Okei, tässä pitäisi olla kilinää ja kolinaa. Tuosta lisää kilinää ja kolinaa. Mä just sanoin, että mä laitan näitä kaikki ja sit mä laitan nää kaikki. Aa, mä oon laittanut tuon. Siellä on vähän jotkut epäsynkäs.
Quite noisy. What's this? Sitten mä otan haatari tuossa. Miksi mä sitä äsken laittanut? Ah, hyvä muisti, mutta ei. Sella. Noniin. Mä sit laitoin ne kaikki. Tasapaino. Sitten. On tämmönen kauhistuksen kanahäkki tässä näin. Niin, mun pitää ensin se katsoa, että se kuulostaa, että sille kauheasti huminaa. No siellä ei ole. Hetkonen, tää oli vähän jännempi tuolta. No niin. Nyt pitäis kuulua suhina. Noin nyt sieltä ei pitäisi tulla suhinaa. Sitten se, mihin mä pyrin, olisi se, että ne olisi kohtuullisen samanlaiset. Ja niistä ei mikään tulisi yli. No jos mä teen nyt esimerkiksi vaikka näin. Ja sitten tää on se viimeisin muoto, missä mä yleensä mukaan. Max expansion. Puh, toi ei olisi kivaa korville tuo. Niin tää on se vaikea vaihe mulle, Henkko. Sitten kun mä oon tehnyt hirveän työn näiden raitojen eteen, niin tuntuu pahalta laittaa sen niin pieneksi. Kauhea homma. Sitten pitää katsoa, missä se lyö yli. Ja jos mä jaksan, niin mä käyn ne kohdat läpi. Eli tossa ainakin. Tämä olisi luultavasti ihan oikeakin keino, mutta mä nyt teen näin. No. Koska me haluamme päästä helpolla nyt,
Mä laitan sen vaikka... No, kokeillaan tota. Tosta tulee vähän turhan lähelle. Ja tosta. Ja tuolta, tossa menee vähän yli. Kuunnellaan. Tonne ei saisi mennä punaiseksi. Okei, se ei edes mennäkään. Noniin. Ja sit se vaan seivataan. Ja se olisi siinä. Sit mä laitan sen videolle ja that's it. Ja siihen menee kauan aikaa. Nähtää. Moi moi.